Se oli. No. En tiedä paljon kello mahtaa olla. 12 takaa hellittää viilaita. Joo. Mutta ne varmaan kääntyy pallolla vähän. Se oli äsken alla joku. Oliko sulla huonommin kuin äsken sinne pohjeen sisään vai oliko se? Se on äsken se husulismäinen. Kokonaan. Kummatkin kokonaan. Raskaalta husulistua. Sisäopo. Joo, no ilmaksi ei tämä varmaan sinne kuulukaan. Kuulen se S190. Kyllä mä. Joo, kyllä mä kuulen joo. Kyllä se tulee. Sen de gel dedim, adam dedi kan ilacı yüklüsün dedi. Dedim vallahi ilaç yüklüyüm, çıkıyor. Ama da dedim durduranlara dedim gösterebilirim. 2-1'den de müsaade aldım dedim arkadaşlar. Bir sıkıntı olursa dedim söyleyin çıkmayın dedim ha. Hiç kimse de olan olmadı vallahi. Dedim en öndeki araba. Kapan, подъедьте к спальне. Капан. Две минутки. Рокоссовского 34, микроавтобус через 15 минут. Рокоссовского 34, микроавтобус через 15 минут. Рокоссовского 34, нужен микроавтобус. Ветер. Что? Ветер. Рокоссовского 34, квартира 129, старта подъехать ветер.